Liittyvään tämmöiseen aloittelijaan. Tosiaan alkuviikosta Sari kysyi, että onko meillä ihmisellä kenelläkään mitään sanottavaa. Me päästiin Sarin kanssa sitten hyvään sopimukseen, että mä tuon nyt tänne jotain jakamaan. Ja Sari on sitten mun juontovuorolla todistamassa. Että mä odotan innollakin sitä, että minkälaisen todistuksen Sari sitten se 4 viikon päästä taitaa olla. Mutta odotellaan sitä. Mutta mun aihe on tämmönen kuin sanajano, eli Raamatun lukeminen. Ja mä oon sitä nyt viime aikoina vähän pohdiskellut vähän pidempäänkin. Ja mä oon pohtinut, että luetaanko meidän Raamattua enää aika paljon. Ja mulla on semmoinen kutina, että niin tää vanhempi sukupolvi kyllä lukee ihan kiitettävästi, mutta mitenkäs me nuoremmat? Tai onko se nykyään vaan semmoinen niin pakollinen asia? Onko meillä mitään janomista kohtaa? Kiinnostaako meitä Jumalan sana oikeasti? Mä nyt oon tässä reilun vuoden aikana, kun oon keskustellut eri ihmisten kanssa. Sitten jossain sivulausessa on puhuttu siitä, että miten se Raamatun lukeminen, että tuleeko sä ollenkaan. Niin oon nyt 4 eri vastausta tavallaan saanut. Ja mä niitä varmasti enemmänkin, mutta mä en tässä käyn 4 läpi. Eli ensimmäinen on semmoinen, että ei kiinnosta lukea. Että riittää kun pelastuu. Ja kyllähän se niin riittääkin, että niin jos on uudesti syntyneen uskoa, niin ei tarvitse lukea sivuakaan Raamattua. Sitten toinen ryhmä on semmoinen, että olisi niin kiinnostusta lukea sitä sanaa, mutta ei ole aikaa, ei ole sellaista janoa siihen touhuun. Mutta kuitenkin on sellainen kiinnostus siihen. Ja 3. ryhmä on sitten semmoinen, joka sanotaan, että tekee vähän niin kuin oikein. En tiedä, onko oikea sana sanoa oikein, mutta kuitenkin säännöllisesti lukee. Ehkä joka päivä, kerran viikkoon, ehkä vähän harvemminkin, mutta siinä on sellainen säännöllisyys kuitenkin. Eli se Raamattu ei jää pölyttymään sinne kirjahyllyyn, niin se niin helposti kyllä jää. Ja sitten 4. ryhmä on semmoinen vähän erikoisempi, että on niin luettu sitä sanaa aikoinaan tosi paljon, 50 kertaa Raamattu läpi, mutta enää ei ole semmoista niin halua siihen, että mitäs nyt lukisi, kun on lukenut niin monesti sitä läpi. Eli tarvitsisi jotain uusia ideoita, että pitäisikö lähteä pureskelemaan jotain kirjettä tai tämmöistä. Ja nyt mä voisin periaatteessa kysyä teiltä, että miten teidän Raamatun lukeminen, mutta en aio kysyä, koska se ei kuulu mulle yhtään. Se on teidän ja Herran välinen. Ja siitä ei mun mielestä tarvitse tuntea mitään syyllisyyttä, että vaikka ei lukisi. Mutta se on kuitenkin, Jumala haluaa, että me luetaan sanaa. Se on ihan varma. Ja koska mä en halua nyt tuomita ketään, mä haluan kuitenkin yrittää nyt kannustaa teitä. Mä en tiedä, tuleeko tää kuulostaa kannustamiselta. Se on aina teidän sitten päätettävissä. Mutta mulla on nyt, niin kuin meidän presidentti sanoisi, niin mulla on 3 pointtia. Ja toivottavasti näin kuulostaa yhtä kervaselta kuin Stupin puheita. Mutta ensimmäinen kohta, mihin mä lähden pureutumaan, on Jumalan oikea tunteminen. Että millainen se meidän Jumala oikeasti on? Mitä se niin kuulostaa, jos meillä on koskaan luettu Raamattu? Eli kun meillä on niitä kuvauksia, että on Jumalan oikeudenmukainen, armollinen, rakastava, kiivas, kaikki tietävä, mustasukkainen meistä. Niin miltä nämä sanat kuulostaa, jos se ei ole koskaan ei ole semmoista isompaa kuvaa, että millainen se Jumala on? Ne on vain yksittäisiä sanoja, mutta ne ei kerro yhtään enemmän. Että mulla on tämmöinen esimerkki, että jos joku sanoisi mulle, että joku nainen on tosi kaunis, mä en ole koskaan nähnyt sitä naista, niin enhän mä tiedä yhtään millainen se oikeasti on. Mä en tiedä millaiset hiukset hänellä on, millaiset silmät, millaiset kasvot. Niin se on vain niin kuin, sana kaunis on se mitä minä tiedän tästä. Mutta sitten kun mä näen hänet ekan kerran, niin sitten mä tiedän mitä se oikeasti tarkoittaa se kauneus hänessä. Eli se ei riitä, että mä tiedän, että hän on kaunis. Mun pitää tietää enemmän. Ja samalla tavalla, jos joku sanoo, että joku ihminen on hauska, mutta mä en ole koskaan kuullut häneltä mitään vitsiä tai tämmöistä, niin ei se kerro yhtään mitään. Sitten kun mä eka kerran kuulen häneltä jonkun vitsin, niin se saattaa olla mun mielestä huono vitsi. Se ei takaa sitä, että se on mun mielestä hauska. Mä en tiedä hänen persoonasta yhtään mitään. Mutta sitten kun mä tutustun häneen,
opin tuntemaan hänen, miten hän niin ajattelee, niin sitten mä saatan ajatella, että hän on oikeasti hauska ihminen. Niin vähän samalla tavalla meidän pitää tutustua Jumalaan, että millainen hän on oikeasti, että me opitaan tuntemaan hänet kunnolla. Ja kuvitellaan, että jos meille tulee elämässä joku kriisitilanne, että vaikka läheinen kuolee, tai sitten läheinen sairastuu syöpää tai itse sairastuu syöpää, niin jos meillä on vaan tiedossa, että Jumala, sä oot hyvä, meillä on luettu sana, me tiedetään miten hän on hyvä, niin sehän voi olla meille uskon kriisi. Me ei tiedetä, että mitä se tarkoittaa, että hän on hyvä. Me luetaan sanaa ja me luetaan sitä Raamattua, niin me aletaan ymmärtää se kokonaisuus, että missä se Jumalan hyvyys on ja mikä tämä maailman pahuus on. Että kun tämä maailma on epäoikeudenmukainen ja paha, niin Jumala on oikeudenmukainen ja hyvä. Mutta mun mielestä se vaatii sen, että sitä sanaa lukee ja sitä alkaa ymmärtää sitä kokonaisuutta. Ja mä haluan vielä tarttua tuohon Jeesukseenkin tässä yhteydessä. Mulla välillä särähtää korvaan tuohon. En tiedä mitä tämä tilanteita on, mutta kyllä sellainen fiilis, että Jeesuksesta välillä revitään se jumaluus irti. Ja hänet niin puristetaan sellaisen pieneen tilaan, sellaisen niin pehmoleen muotoon. Ja se pistetään sitten kainaloon ja mennään nukkumaan. Ja sitten siitä lähtee semmoinen jumalapelko samalla pois. Mun mielestä se asia ei ole niin, koska Jeesus on Jumala. Niin meillä pitäisi se kokonaisuus ymmärtää hänessä. Eli jos me luetaan vaikka sitä Uutta testamenttia, missä Jeesus on keskiössä, niin koko Raamatussa, niin se miten Jeesus kohtaa fariseukset, että hän pistää ne ihan hirvittävän tiukille, niin että ne on ihan tilttaavassa. Se, että Jeesus puhuu eniten helvetistä niin koko Raamatussa. Ja se, että Jeesus sanoo tälle aviorikkoja naiselle, että mene älä enää tee syntiä. Niin mietitkö meille sanoo se Jeesus suoraan, että älä enää tee syntiä. Niin siinä on kaukana se pehmoleluomaisuus, se mistä on revitty se jumaluus pois. Ja samalla tavalla ilmestyskirjan alussa Jeesus antaa aika kovaa vaadetta näille tietyille seurakunnille, kun ne ei vedä kovin hyvin. Että vaikka nämä kuulostaa vähän sellaista, niin kuin, en tiedä onko epämieluisa hyvä sana, mutta nämä on mun mielestä tosi hyviä, tärkeitä pointteja, kuka Jeesus on. Niin me ei voi jättää näitä pois, me pitää tuntea se koko Jeesus. Hän on kyllä se rakastava ja armollinen, mutta siinä on myös nämä kaikki jumaluuden määritelmän, onko se adjektiivi osa, onko oikea sana? Äidinkielen tunnesta on liikaa. Mutta mä menen toiseen kohtaan, hengellinen kasvu. Mä luen hebrealaiskirjeen 5. kappaleesta 11-14 ihan tähän pohjustukseksi. Meillä olisi tästä paljonkin sanottavaa, mutta ei ole helppo selittää näitä asioita teille, koska olette tulleet niin haluttomiksi kuulemaan. Jo aikoja sitten teistä olisi pitänyt tulla toisten opettajia, mutta sen sijaan te olette itse jälleen opintarpeessa. Jonkun olisi opetettava teille Jumalan sanan auki. Te tarvitsette taas maitoa, ette te kestä vahvaa ruokaa. Jokainen, joka vielä ruokitaan maidolla, on pikkulapsi, eikä sellainen kykene ottaa vastaan syvällistä opetusta. Vahva ruoka on tarkoitettu aikuisille. Te ovat totuttaneet taistella siihen ja harjaannuttaneet ne erottamaan hyvän ja pahan. Miltä kuulostaisi, että me synnytään uudelleen tähän maailmaan fyysisesti ja myös hengellisesti siinä samassa. Mutta sitten me jäädään siihen tilaan, että meillä on ne vaivat ja tuttisuus. Ei osata kävellä. Me oltaisiin koko ikä ihan sitä samaa, niin miltä se kuulostaisi? Ei se kovin hyvältä kuulosta mun mielestä. Koska miten Jumala käyttää tällaista ihmistä tehokkaasti? Jumala voi käyttää myös sitä taaperoa. Ei se ole hänelle ongelma. Mutta jos me haluamme Jumala ottaa meistä kaiken irti, niin meidän pitää kasvaa ulos sitä vaivasta. Koska silloin sitä hedelmää syntyy ja silloin ihmisiä pelastuu. Vaikka ei niin ihmisen tekojen, vaan Jumalan tekojen vuoksi. Jos mä puhuisin tästä seurakunnasta, niin mä ajattelen seurakunnasta sellaisella niin pyramiidina, siis tällä hetkellä. Et sillä ihan pyramidin huipulla on niin tämä vanhimmisto ja pastorit, tämmöiset, jotka oikeasti on lukenut sanaa tosi paljon. Siellä on ollut kyllä muitakin. Ja sitten sen alapuolella on näitä
niin sanottuja riviuskovaisia, jotka on lukenut sitä sanaa ja on hengellisesti kasvanut tosi hyvin. Sitten taas vähän alempana näitä, jotka on vähän vähemmän lukenut, mutta hekin on kasvanut. Sitten siellä pohjalla on näitä, jotka on tullut just uskoon ja on varmasti näitä nuoriakin. Ja he ovat sen taivaalle alussa, mutta he tulee sitä kasvaa. Mutta mua pelottaa, että mitä tämä on 10 ja 20 vuoden päästä, että onko meidän pyramidi ihan erinäköinen. Että onko siellä sitten huipulla vaan niitä, jotka on lukenut, ne voi olla vanhempaa sukupolvea. Mutta sitten sen alapuolella on sen tosi paksu osa pyramidi, jossa meillä on semmoisia taaperoita, eikä me osata vielä seistä kunnolla. Niin tämä vaikuttaa sitten siihen seurakuntaan. Voi olla ihan dramaattisiakin seurauksia, jos me ei tunneta sanaa. Että kuvitellaan, että meillä on 500 semmoista, jotka osaa just juosta, kuvitelkaa täällä juoksemassa ympäriinsä. Niin sitten jos meillä on vain 5 sellaista, joka tuntee sanaa tosi hyvin, niin miten semmoiset pitää semmoiset taaperot kurissa? Se on aivan mahdoton tehtävä. Et siellä kun ne taaperot saa jotain päähänsä, että tulee joku uusi oppi, lähdetäänpä sinne, niin seuraukset voi olla kyllä aika vakavia. Tämän takia meidän pitäisi kasvaa hengellisesti. Sitten 3. kohtaan. Tässä on nyt pari pätkää 2 eri kirjasta. Luonne ei ole kovin pitkään. Rakkaat ystävät. Mä sanon Juudan eka kirja. Ja rakkaat ystävät, hartaasti olen halunnut kirjoittaa teille yhteisestä pelastuksestamme. Ja nyt saan aiheen kehottaa teitä taistelemaan sen uskon puolesta, joka pyhille on kertakaikkisesti annettu. Teidän joukkojen näet luikerrella tiimissä, joista jo kauan on ollut tuomio kirjoitettuna. Nämä jumalattomat kääntävät teidän Jumalamme armon riettaudeksi ja kieltävät ainoan valtiamme ja Herramme Jeesuksen Kristuksen. Sitten 1. Johanneksen kirjan luku 4. Rakkaat ystävät, älkää uskoko kaikkia henkiä, koetelkaa ne, tutkikaa ovatko ne Jumalasta, sillä maailmassa on liikkeellä monia vääriä profeettoja. Tässä Johannes kehottaa näitä tutkimaan ja koettelemaan. Ja mitä vasten me koetellaan? Sanaa vasten. Se on ainut keino, millä me voidaan ihan varmasti tutkita, että onko joku opetus oikea ja onko tässä nyt jotain kyseenalaista. Mä oon nyt tämä on niin reilun vuoden aikana, kun mä oon katsonut YouTubesta aika paljon kaikkia saarnoja. Mä oon sitten, kun oon lukenut jonkin verran sanaa, niin alkaa pikkuhiljaa näkee semmoisia, että jossain opetuksessa on nyt jotain hämärää. Ja mä tarkoitan siis semmoisia isoja asioita, ei mitään semmoisia nippelitietoja, mistä voi olla eri mieltä. Mutta se semmoinen pelottava fakta, että ihan Suomessakin on kyllä jo semmoisia opettajia ja seurakuntia, jossa on semmoista, että onkohan tässä nyt kaikki kunnossa. Ja mä en missään nimessä halua nyt ruveta mitään leimaa ampumaan kenenkään päähän, koska ei se ole minun tehtävä. Mutta mä haluan painottaa sitä, että kun me tiedetään sanaa, niin me pystytään nousta niille varpaille silloin, kun me nähdään, että tässä on nyt jotain hämärää. Me ei tarvita heti ruveta tuomitsemaan, vaan olla varuilla. Että me osataan sitten katsoa jatkossa, että onko tämä oikeasti sitten, onko mun aavistus oikein. Koska vinoutunutta evankeliumia ja erilaista Jeesusta, sitä on maailman täynnä. Et meidän pitää unohtaa sitä, että se mitä alkuseurakunnassa oli, tämä on kirjat täynnä sitä, että on harhaopetusta ja vääriä profeettoja, niin se on sitä samaa nykyään. Se ei ole muuttunut mihinkään, se tulee todennäköisesti vielä tästä pahempaa. Koska olemme loppuaikoja eletty 20 vuotta. Eli sana on meidän turva. Se turvaa meidät siltä, että tämmöiset väärät opetukset ja väärät evankeliumit, niin ne ei ota valtaa meitä eikä meidän läheisiä, koska me tunnetaan se sana paremmin. Ja se sana on myös miekka, jolla me pystytään pilkkoa tämmöisiä, iskeä syvään tämmöisiä vääriä väärää sanaa ja tämmöistä vastaan, että se ei vaan pääse kasvamaan. Isketään ne juuret poikki. Sana on myös muuri, joka on meidän seurakunnan ympärillä. Silloin kun meidän muuri on kunnossa, niin sieltä ei tule mikään sellaiset väärät opettajat meidän seuraan, eikä tule opettaa tänne seurakuntiin. Koska me heti tiedetään, että tässä ei ole nyt Jumalan sana. Ja meillä on myös nämä portit on niin vahvoja, että sieltä ei vaan päästä ketään. Mutta mä yritän nyt tiivistää tämän
nämä 3 pointtia semmoisen psalmiin kuin ensimmäinen psalmi. Luen alusta pienen pätkän. Hyvä on sen osa, joka ei vaella jumalattomien tavoin, ei astu syntisten teille, ei istu pilkkaajien parissa, vaan löytää ilonsa Herranlaista. Tutkii sitä päivin ja öin. Hän on kuin puu, vetten äärelle istutettu. Se antaa hedelmän ajallaan, eivätkä sen lehdet lakastu. Hän menestyy kaikissa toimissa. Niin mä voisin esittää kysymyksen meille ihan kaikille, myös minulle itselle. Mistä me se ilo saadaan tässä elämässä? Tuleeko se sieltä älypuhelimesta, mikä on meidän kaikkien edessä? Ainakin sanoin, että ei tule sieltä. Entä mistä tulee elämän antava vesi? Se, millä se puu elää. Sekään ei tule sitä älypuhelimesta. Entä mistä ne hedelmät tulee? Me tarvitaan sitä vettä, että niihin hedelmiä kasvaa. Entä mistä se menestys tulee? Mä en puhu nyt, eikä tämä psalmikaan puhu sitä maallisesta menestyksestä, vaan jostain ihan muusta. Ja kun tuntuu, että itsellä nyt on enemmän ja vähemmän ollut sitä sanajaroa. Mutta se kyllä tuntuu siltä, että sitä joutuu rukoilla aika paljon. Että se ei ole mikään itsestäänselvyys. Jollekin se voi mennä helpommin, mutta jos sitä löytää itsensä, niin kyllä aika monesti kädet ristissä ja pyytää, että taas jaksaisi lukea. Ja kun Jumala sanoo, että silloin kun hänen tahdon mukaisesti rukoilee, niin silloin hän kyllä antaa. Niin mä uskon, että kun tätä rukoilee, koska se on Jumalan tahdon mukainen rukous, se on 100%, hän haluaa, että me luotaan hänen sanansa, niin silloin vastaus tulee. Ja kehottaisin samalla myös rukoilemaan sitä, että tämä meidän someriippuvuus vähän hellittää sitä. Että se on meidän kaikkien reessä enemmän tai vähemmän. Jos se ei ole, niin olet kyllä siunattu. Ja mä antaisin teille myös sellaisen kotitehtävän tähän, jonka mä itse tässä huomasin vähän aikaa sitten. Että kun te olette nyt siellä Instagramissa tai YouTubessa niitä videoita, niin katsokaa se video, mikä teillä on siinä. Menkää sitten seuraava video, katsokaa sekin. Ja yrittäkää muistaa, että mikä se edellinen video on, minkä te katsoitte. Ette varmasti muista, mikä se video on. Niin, sitten kun tämä ehkä huomaatte, niin saattaa päässä naksata, että eihän tässä ole yhtään mitään järkeä. Tämä on ihan niin kuin ajanhukka. Me voitaisiin lukea Jumalan inspiroimaa sanaa. Ja kun sitä lukee, totta kai silloinkin voi se edellinen kappale, että mitäs mä just luin, en mä muista yhtään. Mutta se tekee jotain meissä. Ei ole vaan semmoinen, että no niin, unohdin kaiken. Me huomataan sen myöhemmin sitten, että mitä se on oikeasti meille tehnyt. Mutta mä lopetan nyt tämän. Toivottavasti että tämä ei ollut ihan hirveän saarnankuuloinen. Tämä oli tarkoitus jotenkin kannustaa teitä. Mutta mä lopetan tähän mun lempijakeeseen koko Raamatussa. Eli Hebrealaiskirje 4. luku jae 12. Jumalan sana on elävä ja väkevä. Se on terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka. Se iskee syvään ja viiltää halki sielun ja hengen, nivelet ja luiden ytimet. Se paljastaa sisimmät aikeemme ja ajatuksen. Kiitoksia. Kiitos Timo. Timo tosiaan pelasti mut sillä tavalla, että mä yritin koko viikon saada meille tänne jotakin vähän jakaa ajatuksia. Ja tuntui, että jokaisessa kohtaa meni ovet kiinni ja kukaan ei päässyt tulemaan. Ja mä sitten alkuviikosta sanoin tosiaan Timolle, että oo kiltti ja auta mua. Ja hän sitten vaan sanoi, että no kyllä mulla olisi yksi ajatus, mutta en mä tiedä, haluanko mä säästää sitä. Ja minä sanoin, että ole kiltti ja elä nyt säästä. Ja sitten hän lupautui onneksi tulemaan kertoa sen meille tänne. Mutta tosiaan vaihtokauppana oli sitten se, että kun on hänen juontokerta, niin muun pitää tulla todistaa sinne. Mutta tehdään se sitten silloin. Vielä sen verran haluan tähän sanoa tästä olohuonekonseptista se, että keskustellaan ja jutellaan ja tutustutaan uusiin ihmisiin,
vanhoihin ihmisiin. Jos huomataan, että on tullut uusia kasvoja, niin mennään rohkeasti ja vaihdetaan kuulumisia. Ja mä voisin jättää teille semmoisen puheaiheen tähän, tai tämmöisen kysymyksen, millä voisi lähteä, että kumpi kuuluu leivän päälle, kinkku vai juusto? Niin jos te lähdette sillä ajatuksella ja kysymyksellä, niin siitä voisit varmaan lähteä joku keskustelu eteenpäin. Mutta meillä alkaa tässä iltapala, meillä tuo tänne pelit ja syödään ja keskustellaan ja vietellään toisten kanssa aikaa. Kiitos, että olette tullut tänne ja saako Jumala siunata teitä ja meitä kaikkia. Amen.